Noin. Aloitetaan päivähaasteista. Saavuta se nopeasti. Nyt tässä näkyy, että kun mä pelasin silloin viime lauantai 26. 8. Että mä sain silloin hopeeta. Tähän tulee niinku kaikki mun omat. Ai, sä sait. Ai niin joo. Sinä sait vaan bronssia. Saavuta! Joo, nyt. Oho. Miksi tää menee niin ylös? Oh yeah! 20... Oh, pronssia! 20 uudestaan. Joo! Yksi parempi. Yes, hopeeta. Pitäisikö vielä? No yritetään. No en varmasti saa. Niin menee. Ei. Ei yhtään. Oma maa. Makinen 8, 20, niin sainkin. Yes! Mä oon parempi kuin joku muu. Entäs top 10? Joo! Ihan varma, ei oo edes suomalainen. Mä oon häkkärit. Häksännyt ton pelin. Päässyt ihan supervauhtia silleen. Sä 13 sekunnissa. Puolet melkein nopeammin kuin sä. Niin. Hope riittää. Yeah. Se oli niinku siinä se... Oliko tää normaali päivähaaste? Okay. Joo. Nyt äärimmäinen päivähaaste. Extreme. Niin. Extreme. Joo. Kokeillaan nyt sitäkin. Tää on tämmönen kerää lupiaita. Viimeksi tuli pronssia. Anna mä kokeen. Ei kun vaikka yhden kerran. Sä voit. Niin monta kertaa. Sitten tulee heti hopeeta. 35. Okei. Viimeksi sä sait 200. Tää oli sama. Mitä? Vittu, kun mä katsoin. Hyppää se, Matti. Ei niin. Yes.
Au! Ei! Mitä sä teet? Varo. Nyt ei yhtään hätiköity liikkei. Hätiköityjä. Lyö! Hyppää. Jotain! Sun pitää. Paljon sulla? 140. Siinä se on. Hei, pysy nyt. Pysy tai jossain. Jos sä taas saisit joku 200. Miks toi meni alas? Yritä uudelleen. Mitä mä sain? Saanko mä hopeet? Pronssia. Just ja just niin kuin tos hopee ja pronssia. Minä yritän, että se on. Paljon sä sait? 170 jotain. Ei toi ole kaikki. Hopeeseen tarvii 263. Ei! Ehkä mä odotan, että noin mennään. Naura. No. Tästä menee liian korkealle. Oh!
No ne. Taas tämmönen. Minä mä ihan hitaasti. Voi hitse. No. Voi ei. Eikö mitään? Oh. Kalkit. Ihan sama. No. Ei. Mä en halua. Ei! Minä en pelaa, kun en osaa. Sain mä vähän enemmän kuin sinä. Ne. Okei. Toi on tehty. Toi on tehty. Ja tämä. Joo, viikkohaaste. No. Viimeksi tuli hopeeta. Nyt tulee pronssia. Aika 60 sekuntia. Mä tiedän, mä en vähän lujaa. Toi aika, en mä osaa nopeammin. Oma maa, onko Suomessa? Mä sain Suomesta niinku toisiksi huonoin. 300. 500. 500? Mitä? Mitä nörttejä täällä? Top 10:ssäkin on vaan niinku 600 ja 700 minuutissa. Anteeks, mitä? Sairaan nopea. Joo. Niillä menee lujaa. Ihan sama. Sain pronssia, paitsi siitä normaalista päivähaasteesta hopeeta. Mut kun mä haluaisin joskus saada kultaa. Hei, kulta. No en halua. Hihi, omat ystävät. Ei ketään. Top 10. Okei. En pääse tonne.
Puuttuuks mun vielä jotain? Ei. Mä kuvasin nyt kaikki. Elikkä jatkuu ensi viikon loppuna. Eihän tässä ole kuin 3 tasoa enää. Ja noin 3 viikkoa jatkuu. Ja sit loppuu varmaan Rayman pelit. Mutta ensi viikon oliko muut pelailukertoihin.